Tervetuloa opetusvideon, jossa kerrotaan, kuinka kohdata leikkauksen jälkeistä kipua kokeva potilas ja auttaa häntä lääkettömillä menetelmillä. Terveydenhuollon ammattilaisina meidän vastuullamme on tarjoaa hoitoa, joka edistää potilaan hyvää oloa ja rentoutumista toipumisen aikana. Tutkimukset ovat osoittaneet, että rauhallinen ja rauhoittava ilmapiiri voi merkittävästi vähentää leikkauksen jälkeistä kipua, ahdistusta ja stressiä. Ympäristö, joka vastaa potilaan fyysisiin, emotionaalisiin ja psyykkisiin tarpeisiin, tukee toipumista. Perinteisten lääkkeellisen kivunhoidon lisäksi on olemassa monia lääkettömiä menetelmiä, jotka voivat olla erittäin tehokkaita vähentämään leikkauksen jälkeistä kipua. Näitä ovat muun muassa kognitiivinen käyttäytyminen ja rentoutuminen. Käsittelemme näitä lyhyesti, mutta pääpaino on potilaan ja ammattilaisen välisessä vuorovaikutuksessa leikkauksen jälkeisen kivun hallinnassa. Tällä videolla tuomme esille viestintää, empaattista kuuntelua ja sanattomia vihjeitä, jotka voivat auttaa ymmärtämään paremmin potilaan kipua ja tarpeita. Kuinka kohdata potilas leikkauksen jälkeisen kivunhallinnan yhteydessä ja kuinka tarjota parasta mahdollista hoitoa hänen toipumisensa aikana. On tärkeää muistaa, että jokainen potilas kokee kipua eri tavalla ja meidän vastuullamme on tarjota yksilöllistä hoitoa, joka vastaa hänen tarpeisiinsa. Tehokas viestintä on tässä avainasemassa ja se alkaa aktiivisesta kuuntelemisesta. Hei, olen Louis, aamuvuoron hoitajasi. Autan sinua kaikessa tarvitsemasi hoidossa. Annan lääkesi ja varmistan turvallisen toipumisen. Voinsi näyttää epämukavalta. Onko sinulla kipua? Tunnen paljon kipua. Kertoisitko minulle, missä tunnet kipua? VAS-asteikko on tärkeä työkalu, jonka avulla voimme arvioida kipua ja hoidon sekä. Osoittaisitko tämän asteikon numeroa, joka kuvaa parhaiten kiputasoasi? Mitä pienempi luku, sitä pienempi kipu, kun taas mitä suurempi luku, sitä enemmän kipu sinulla on. Se on kova kipu. Sopiko, jos tarkistan leikkauspaikan? Kun kohtaat potilaan, jolla on kipua, on tärkeää kuunnella aktiivisesti ja empaattisesti. Tämä tarkoittaa, että kiinnität täyden huomion potilaaseen, kysyt avoimia kysymyksiä rohkaistaksi potilasta jakamaan kokemuksiaan ja käytät reflektoivaa kuuntelua osoittaaksi, että ymmärrät. Miltä kipusi tuntuu? Tuntuu kuin joku heitäisi minua tikarilla. Jos ymmärrän oikein, on kyseessä terävä kipu. Tuleeko ja meneekö se vai onko se jatkuva? Se on jatkuva. Joten kipu on jatkuva ja terävä siinä määrin, että sitä tulee sietämätöntä. Ei vielä sietämätöntä. Vaikutat todella kipeältä. Voisin tuoda sinulle kylmäpakkauksen, kun kokeilemme erilaisia tapoja lievittää kipua. Se olisi mukavaa. Reflektoivan kuunteluun kuuluu potilaan sanojen toistaminen varmistaaksemme, että olemme ymmärtäneet niiden merkityksen. Tämä tekniikka voi antaa rakentamaan luottamusta ja yhteyttä potilaaseen ja osoittamaan hänelle, että välitämme hänen kokemuksistaan. Kun odotamme kylmäpakkauksen vaikutusta, voimme kokeilla jotain lääkettömiä menetelmiä. Sait särkylääkkeitä vähän aikaa sitten, joten meidän täytyy odottaa, että ne vaikuttavat. Odottaessamme voimme kokeilla muita erilaisia tapoja lievittää kipuasi. Mitä ovat lääkettömät menetelmät?
Hoitaja istuu potilaan silmien korkeudella selittääkseen tekniikat. Tämä on sopiva tapa kohdata, kun kommunikoit kipua kokevan potilaan kanssa. Se saa hänet tuntemaan, että häntä kuunnellaan ja hänen kanssaan myötäeletään. Tutkimukset ovat osoittaneet, että tehokas viestintä lisää potilaan tyytyväisyyttä ja osallistumista päätöksentekoon sekä parantaa potilaan sitoutumista hoitosuunnitelmaan, olipa sitten kyse lääkkeettömästä tai lääkkeellä tapahtuvasta kivunhoidosta. Lääketön kivunhoito ei pidennä hoitoaikaa eikä lisää haitallisten sivuvaikutusten riskiä. Ne eivät johda riippuvuuteen ja ovat hyödyllisiä terveydelle ja voi jatkaa niiden tekemistä kotiutuksen jälkeen. Se auttaa onnistuneesti hallitsemaan kipu ja parantaa unen laatua. Lääkettömät menetelmät ovat tehokkaita vähentämään kipua ja edistämään paranemista. Kuulostaa lupavaltaan. On tärkeää, että terveydenhuollon ammattilaisena huomioit potilaan ympäristön. Ympäristö voi vaikuttaa potilaan kohtaamiseen ja hänen reaktioihinsa. Potilashuoneen valojen himmennys voi tukea potilaan mielialaa, palautumista ja unta. Asianmukaisten sanattomien viestien käyttö on erinomainen tapa välittää empatiaa ja ymmärrystä potilaalle vuorovaikutuksessa hänen kanssaan. Tämä tarkoittaa, että ylläpidät katsekontaktia, nyökkäät osoittaen, että kuuntelet aktiivisesti ja käytät pehmeää ja rauhoittavaa äänensävyä. Tunnetko olosi mukavaksi tässä lämpötilassa vai haluaisitko mieluummin kylmemmän tai lämpimämmän? Voisin ottaa ylimääräisen pehton, jotta olisi lämpimämpi. Täällä on vähän kylmä. Haluatko sä, että mä vetäsen verhot kiinni? Kyllä, se olisi ihana, jos voisimme sulkea sen vähän. Tietysti, eikä kirkasta valoa koko yösi vai mitä? Ei. Tässä kohtauksessa hoitaja demonstroi progressiivista lihasten rentoutustekniikkaa. Tämä tarkoittaa kehon lihasten jännitystä ja sen jälkeen jännityksen vapauttamista eri lihaksista, mikä vähentää sympaattisen hermoston toimintaa aiheuttamalla vastakkaisen reaktion stressireaktiolle. Samalla kun olet makuulla, rentoutta koko kehosi sisään hengittämällä hitaasti syvän 5 kertaa. Koukista nilkat ja pidä niitä koukistettuina. Sitten rentouta ne. Tämän jälkeen ojenna nilkat ja pidä niitä ojennettuina hetki. Sen jälkeen rentouta ne. Sitten voimme tehdä saman polville, reisille, kaasille, käsivarsille, pakaroille, vatsalihaksille, rintakehälle, hartioille, huulille, suulle ja jopa silmille. Seuraa minun ohjeitani, niin ymmärrät mitä tehdä. Kuten huomaat, hoitaja puhuu hitaasti käyttäen yksinkertaista ja ei-lääketieteellistä terminologiaa. Näin potilas saa selkeät ohjeet. Avoimuus on tärkeä sairaanhoitajan ja potilaan välisessä kohtaamisessa ja vuorovaikutuksessa, mutta myös vilpittömyyttä tarvitaan ystävällisyyden ja kohteliaisuuden osoittamiseen. Potilassa ohjattaessa on tärkeää tunnistaa hänen asenteensa ja virittyä hänen tunteisiinsa, olivat ne sitten sanallisia tai sanattomia. Tämä tapahtuu osoittamalla, että kuuntelet, sanomalla, että ymmärrät ja toisinaan pitämällä potilasta kädestä. Miten voit? Tuonin oloni rauhalliseksi. Luulen, että olen aika äärestunut ymmärtämättä sitä. Kun lähestymme potilasta empaattisesti ja kuuntelemme häntä, se antaa hänelle mahdollisuuden avautua hoitoihin ja tarjoamme potilaalle tietoa, jolla voidaan saavuttaa keskinäinen luottamus. Kuunteleminen on tärkeä osa kohtaamista. Potilaalle näkyy, että kuuntelet, kun olet samalla tasolla hänen kanssaan, kehonkielesi on rauhallista ja vuorovaikutuksessa hänen kanssaan tapahtuu hitaasti.
Jos potilas ei ymmärrä, hän voi sanoa sen. Potilaat arvostavat vuoropuhelua, jonka avulla selvitetään kivun hoitoon liittyviä tarpeita. Tässä kohtauksessa olemme esitelleet potilaalle ohjatun kuvittelun tekniikan. Sairaanhoitaja selittää potilaalle, että ohjatuilla kuvittelulla on tarkoitus kääntää huomio johonkin muuhun kuin potilaan kokemaan kipuun. Antaakseen potilaalle mahdollisuuden tehdä omia päätöksiä, hoitaja kertoo, että potilas voi halutessaan ilmoittaa, ettei hän enää halua jatkaa. Hengitä syvän sisään ja hengitä ulos. Päästä irti kaikista kehosi jännityksistä. Sulje nyt silmäsi ja kuvittele olevasi rauhallisessa paikassa. Se voi olla metsä, ranta tai vuoren huippu. Ajattele ympäristöäsi mahdollisimman. Uskomus, että pitkiä potilaan vierellä vietty aika johtaa positiiviseen sairaanhoitaja-potilassuhteeseen, ei välttämättä pidä paikkaansa. Laadukkaaseen hoitoon liittyy sairaanhoitajan sitoutuminen potilaiden hoitoon. Huolellisen viestinnän ja suhteiden luomisen avulla sairaanhoitajat voivat tarjota hoitoa, joka vastaa potilaiden tarpeita ja mieltymyksiä, mikä johtaa arvostuksen tunteeseen, kuten tässä musiikin avulla kipua lievitettävässä tekniikassa tulee esille. Tutkimusten mukaan potilaat pitävät hoitoa enemmän tehtäväkeskeisenä kuin ihmiskeskeisenä, mikä korostaa tarvetta yksilölliseen hoitoon, joka vastaa potilaiden ainutlaatuisiin tarpeisiin ja toiveisiin. Sairaanhoitajat tarvitsevat vuorovaikutustaitoja, joiden avulla kohdata potilaan yksilöllisesti. Millaisesta musiikista pidät? Akustinen musiikki on tällä hetkellä mieleeni. Mitä sanot, jos laitamme akustista taustamusiikkia soimaan samalla kun teemme hengitysharjoituksia? Miksi ei? Musiikki auttaa minua rauhoittumaan. Musiikki auttaa tuntemaan positiivisia kokemuksia. Musiikki aktivoi aistit, stimuloivat tunteita, jolloin huomio kivusta ohjautuu nautinnolliseen kokemukseen. Lisäksi hoitajan potilaan välisen dialogin ansiosta potilas voi tuntea luottamusta ammattilaista kohtaan. Miltä kipusi tuntui nyt? Rehellisesti sanottuna en tiennyt, kuinka paljon yksinkertaisten asioiden tekeminen voi vaikuttaa minun kivun hallintaani. Kipuuni ei ole niin voimakas kuin se oli. Kuinka arvoisit kipusi nyt? Luulen, että ehkä 3 nyt pystyn selvittymään paremmin nyt. Olen iloinen kuullessani sen. Nämä tekniikat perustuvat tutkitun tietoon. Voit jatkaa niiden tekemistä kotona, jos kipu jatkuu. Kohtaaminen on enemmän kuin vain puhumista potilaan kanssa. Kyse on kommunikoinnin sävystä, katsekontaktista, dialogista, jossa vuorovaikutus potilaan kanssa tapahtuu. On tärkeää rakentaa yhteys potilaaseen, jotta hän saa hoitoonsa liittyvän tarvittavan tiedon. Laadukkaan hoidon tarjoaminen alkaa vasta, jolla olemme vuorovaikutuksessa potilaan kanssa. Katso potilaan ilmeitä tai miten hän koskee osaa kehostaan. Tämä voi kertoa paljon enemmän kuin sanat. Se voi tarkoittaa, että potilaalla on kipua. Havainnointi on tärkeä osa hoitoa. Ennen kuin lähden, voin auttaa sinua parempaan asentoon, jotta kipu vähenee ja hengittäminen helpottuu.